Tervetuloa katsomaan Turvallisuusmuseon pientä historiakatsausta ja sikäli, että olen ensimmäinen Turvallisuusmuseon hallituksen puheenjohtaja, eli perustajajäsen, ja aika pitkään olen tässä mukana ollut ja hieman katsausta siitä, että miten tämä toiminta oikein sai alkunsa. Alun perin tämä lähti siitä, että vuonna 2008 Vuorelan Markku jäi eläkkeelle Järvenpäästä ja hän oli Vartioassien toimitusjohtaja. Hän rupesi sitten soittelemaan, meitä oli 3 kaveria, jäätiin suurin piirtein samaan aikaan eläkkeelle. Markku rupesi soittelemaan, että mitä te touhutte, että ruvetaan kokoontua, että saadaan jotain ja sitten me kerran kuussa aina Hyrylän sellille mentiin aamukahville ja juteltiin siinä. Ja sitten kun me oltiin sitä harrastettu muutama kuukausi, niin Markku sanoi, että tämä on ihan älytöntä, että nämä samat kahvit juodaan ja samat, että ruvetaan tekemään jotain järkevää. No kaikki kysyivät, että no kerro sitten kun sä tiedät, niin se sanoi, että joo, perustetaan museo. Ei, semmoiseen me ei lähetä, että johonkin hyllyyn ruvetaan kerää joku tavara ja sitten joku mimmi istuu ala-aulassa ja myy 3 euron pääsylippuja, niin unohan juttu, että semmoinen ei tule ikinä toteutu. Joo, kyllä me semmoinen tehdään. No mä sanon, käsiäänestystä perustaako semmoinen museo? Ei varmaan. Sitten Markus, no selvä. Hän keksi seuraavan kokoukseen sitten jotain ja seuraavan kuussa, kun meillä oli sellillä kokous, niin sanoi, että perustetaan turvallisuusmuseo, mutta tehdään se verkko. Silloin nousi kaikkien kädet pystyyn. Joo, tehdään, sitä ruvetaan tekemään. Ja siitä se lähti. Ja, no, me oltiin kaikki alan ihmisiä ja oltu niin kuin ikään kuin työelämässä niin kuin toinen toistamme. Joku oli myynyt toiselle jotain, toinen ostanut toiselta jotain, tai tunnettiin erittäin hyvin toisemme 20-30 vuoden aikana. Meillä on kaikilla lähes 30 vuotta ammateissa olleita. No sitten me päätettiin, että me otetaan sitten ensimmäiseksi yhteyttä Tekniikan museoon, joka on, ja me oltiin siellä 4.3.2009 Tekniikan museossa ja ajateltiin, että sehän nyt on niin kuin luonteinen tämmöinen paikka ja me kootaan sinne ne tavarat ja he pitää yllä sitä ja rekisteröi nämä tiedot. Ja no me mentiin sinne ja siellä oli sitten semmoinen kokoonpano kuin Jouko Ahonen, Finsecurity, Tuula Kuusisalo, Tekniikan museo, Henry Nyberg, Finsecurity, Raimo Paappa, Tekniikan museo, Eeva Siltala, Tekniikan museo ja Markku Vuorela, Finsecurity. Ja tällä köörillä mä hieman pelaan sitten kohta, että minkä takia se on Finsecurity. Me oltiin kaikki Finsecurityssa. Mentiin sinne ja kerrottiin, että tämmöisiä esineistöjä ei ole kerätty minnekään ja meiltä olisi halua kerätä sitä. Ja meillä on aikaa, kun me ollaan nyt tämmöinen huru-ukko-kerho, joka on juuri vapautunut työelämän palveluksesta. Ja no sitten Tekniikan museo rupesi kyselemään, että minkälaisia tuotteita ja miltä ajalta. Ja nämä laitteet on Suomeen tullut tavallaan 1950, 55, 57. Siitä eteenpäin Suomen Pankkiin tuli ensimmäiset. Niin Tekniikan museo, että eihän ne mitään museotavaraa ole. Nehän on niin tuoretta tavaraa, että eihän niitä vissiin vieläkin, että nyt tätä et olla. Mä sanoin, että no ei vanhempaa löydy, että ei sitä ole Suomessa ollut niitä. No joo, ja sitten me huomattiin, että nyt meni vähän jo into pois sieltä toiselta puolelta ja kuitenkin me sitten sanottiin, että meillä on aika helposti saadaan tämmöinen merkittävä kasa, jossa on pankkien turvallisuutta ja kulunvalvontaa ja murtohälytyslaitteiden tämmöisiä ensimmäisiä versioita, mitä Suomeen on tehty. Niin sitten he sanoivat, että joo, että voidaan ruveta kehittämään sitä, että jos te saatte jotain tämmöistä aikaiseksi, niin kuin tämmöinen rekisteri ja tiettyjä tuotteita, niin sitten voidaan sopia yhteisesti, että se tuodaan heidän museoon niin kuin ikään kuin säilytettäväksi. Ja sitten kun me kysyttiin, että no koska ne tulee täällä esiin, niin sitten ne sanoi, että no tällä kierrolla nyt, mitä heillä nyt tällä hetkellä on, niin aika todennäköistä, että noin 10-15 vuoden päästä on teidän tuotteiden vuoro. Me sanottiin, joo, no oikein, täällä oli ihan hyvät kahvit ja pullat, että kiitoksia tästä yhteistyöstä ja me jatketaan omillamme.
Ja niinhän siinä kävi ja hekin kätteli ja todettiin, että tämä ei nyt tällä hetkellä onnistunut. No, sitten me jatkettiin Finsecuritin alaisuudessa, eli Finsecurity on tämmöinen turvallisuusalan järjestö. Ja kun meillä ei ollut latillitia rahaa niin kuin tehdä mitään toimintoja, niin Finsecuritiin järjestettiin tämmöinen museo-osasto tai jaosto. Ja me oltiin sitten siellä museojaostossa alkaen silloin just 2009. Ja me tämä sama porukka, mitä tuolla museollakin oli, niin tekniikan museolla, niin me päästiin sinne sitten tämmöiseen museojaostoon. Ja se oli ikään kuin tämmöinen yksi siipiläisporukka siellä. Ja me aika paljon oltiin heidän toimitilassaan, ensi alussa toimittiin siellä ja saatiin vähän niin kuin sieltä jopa kopiopaperia ja se oli ihan valtava menestys jo. Ja kaikennäköistä sitten kuitenkin, ja pystyttiin käyttämään heidän koneitaan, sähköpostia ja tällaiseen. Eli me oltiin siellä noin pari vuotta siinä niin kuin siipiläisenä. Ja sitten kun he kuitenkin perusti, Finsecurity keräsi jäsenmaksuja, niin sitten asiakkaat, joilta me käytiin tuotteita hakemassa, vanhoja tuotteita ja näitä, niin he koki, että tämä on erittäin hyvä työ, mitä me tehdään, ja järkevää työtä, mutta he ei nyt kerta kaikkiaan haluaisi maksaa sille Finsecuritylle tästä palvelusta, koska se menee sinne isoon ilman korvamerkittynä se raha sinne pääsäilöön. Ja eikä he ole, niin kuin jos he maksaa Finsecurityn jäsenmaksun, niin he ei mitenkään voi olla varmoja, että se tuki tulee niin kuin tähän museotoimintaan. Ja me oltiin ihan samaa mieltä ja sitten seuraavaksi me ruvettiin seuraavana viikolla tekemään Patentti- ja rekisterihallituksen omaa anomusta ja perustettiin oma turvallisuusmuseon kannatusyhdistys Patentti- ja rekisterihallitukseen ja sinne perustettiin sitten niin, että se varsinaiset paperit tuli sieltä, oliko nyt 2.11.2011 on asiakirja ja siinä sitten hieman jo Finsecurity niin kuin katseli meitä, että no niin, että niin kuin jotenkin tehtiin niin kuin muka vihamielinen valtaus, koska perustettiin oma yhdistys, joka keskittyi näihin. Mutta meidän asiakkaat tai ne, mistä me tuotteita saatiin, niin ne piti tästä ideasta tosi paljon. Ja meille tuli paljon jäseniä alun perin heti kättelyssä. No sitten tämä sama ideaseppo, niin kuin, eli Markku Vuorella, joka on erittäin kantava perustajajäsen tässä ollut, niin ruvettiin heti miettimään, kun meillä oli oma yhdistys, niin että mitä me teemme, millä me keräämme varoja, jotta me saadaan tämä homma pyöriin. Niin silloin tuli päätös, että me tehdään perustetaan seminaareja, turvallisuusalan seminaaria. Ja niinpä me pojat perustettiin. Ensimmäinen seminaari oli 10.3.2010. Ja siihen laadittiin sitten ohjelma ja erittäin saatiin aika mittava määrä niin kuin osallistujia ensinnäkin sinne. Ja meillä oli tietenkin sitten mentiin niin kuin laivalle tämä seminaari. Ja täällä on seminaarin avauksessa on Martin Herman Pisto, puheenjohtaja Finsecuritystä. Sitten on meillä on erikoistutkijoita suojelupoliisista, Ilkka Ensev, turvallisuuspäällikkö Nokialta, Hammarberg Rauno ja Lehtimäki Timo, johtaja viestintävirastosta. Ja meillä oli aika korkeatasoisia nappeja heti ensimmäisellä seminaarilla. Ja siitä me saatiin sinne hyvin paljon väkeä ja saatiin vielä kaiken lisäksi niin kuin, erittäin hyvää palautetta. No siitähän sitten lähti perustaa niin, että tämä seminaarien tuotto on ikään kuin siitä 2010 lähtien ollut meidän tämmöinen, niin kuin sanoisinko, runko, jolla me on pyöritetty tätä hommaa. Sen lisäksi meillä on jäsenmaksut, niillä tuetaan sitä, mutta pelkästään jäsenmaksuilla me emme olisi pystyneet tätä toimintaa pyörittämään. No, nyt niitä on sitten tänä vuonna, kun meillä oli 2024 viimeinen, niin meillä oli 14 seminaari peräjälkeen. Siinä on muutama vuosi, välissä oli koronavuosi ja sitten oli muutamia tämmöisiä heikkoja vuosia, mutta muuten meillä on ollut jatkuvasti tämmöinen seminaari. Joka toinen vuosi on nyt isompia käänteitä ja nyt
3 vuotta sitten meidän pääyhteistyökumppaniksi tuli Huoltovarmuuskeskus, ja se on ollut erittäin hyvä kombinaatio meille sen takia, että Huoltovarmuuskeskus ei ole hyvin paljon tunnettu ympäristössään eikä yleisölle, mutta on erittäin luotettava ja iso juttu, mutta he haluaisivat myös näkyvyyttä, ja me sitten taas haluttiin olla organisoija, ja junaillaan kaikki tämmöiset käytännön asiat, hoidetaan majoitukset, matkat, ruuat, esiintymiset ja niin poispäin. Ja sitten taas Huoltovarmuuskeskus pyrkii saamaan esiintyjät ja korkeatasoiset esiintyjät, ja sitä kautta myös saadaan sitten korkeatasoista kuulijakuntaa. Ja niin kuin tänä vuonna, niin meillä oli seminaarilla mukana noin 128 henkeä, niin se tämmöistä Suomen maasta, kun ne on kaikki turva-alan henkilöitä yrityksissä, aika johtavassa asemassa olevia henkilöitä, niin se 130 hengen joukko suurin piirtein, niin se on erittäin mittava kattaus. No sillä me lähdettiin pyörittämään tätä, eli tämä meidän seminaariosuus oli sellainen meidän niin kuin pankki, millä me pystyttiin tätä hankkimaan. No sitten kun ei ollut tiloja, niin mehän mentiin sitten siihen Finsecuritin toimistolle, niin siellä oli sitten siihen aikaan turvallisuuslehti, eli turvallisuuslehti, ja heillä oli tiloja sitten 1 huone tai 2 tuossa Vantaalla, niin me anottiin sinne sitten alivuokralaiseksi ja päästiin sinne niin kuin sillä, että me tehtiin työtä vastaan sitten jotain, me sidottiin niiden tämmöisiä jotain lehtisiä ja mainoksia ja tehtiin kirjapainotyötä vastaavia töitä, eli oltiin niin kuin nahkapalkalla siellä ja saatiin sitten tila sitä vastaan vuokralle, ja sieltä me saatiin 1 huone tai 2 huonetta käyttöön, jossa me sitten pidettiin kokoukset, ja sitten siellä oli jo meillä kopiokoneet käytettävissä ja sitten verkkoyhteydet ja niin poispäin. Ja Finsecuritista saatiin jopa 1 tietokone, mutta se oli niin paska, että ei sillä pystynyt mitään tekemään. Mutta sitten me anottiin meidän jäsenistöstä, niin kun, pistettiin tämmöinen kierto, että auttakaa meitä suurin piirtein tässä toiminnassa, että kuka haluaa sponsoroida ja ostaa meidän tietokoneen. Ja sitten tämmöinen ASIS-turvallisuusjärjestö niin vastasi siihen huutoon ja sanoi, että käykää pojat kaupalla ostamassa kunnon koneen ja lähettäkää lasku tänne. No tällä lailla meillä sitten pikkuhiljaa aina elämä rupesi aukeamaan ja saatiin se pelaamaan. Sitten meillä oli kopiokone, ostettiin samalla menetelmällä, että kuka haluaa maksaa kopiokoneen, ja aina sieltä joku turvakolmio tai joku muu tuli peliin mukaan. No sitten meillä alkoi olla rekisteristä tavaraa, mutta sitten mä ajattelin, että miten hemmetissä tämä oikein, mitä me tämän kuvataan, tai mitä me tehdään, koska me haluttiin, että se tulee verkkoon. No mä ajattelin, että ei jumalauta, että jos kun joku kuvaa niitä ja sitten laittaa verkkoon taas kuvaa, että ei se niin kuin silleenkään pelaa. No sitten taas Vuorelan Markku rupesi nettiin tutkimaan, ja hänen tyttärensä oli tuolla ATK-puolella erittäin korkeissa tehtävissä. Ja kuukauden selvitteli sitä ja sanoi, että sitten löytyy tämmöisiä digitaalisia kuvausasemia, jonka ikään kuin se on tämmöinen lääkekaapin kokoinen tuote, minkä laitetaan tuote sisään, ja se on kamerat nurkissa, ja se lähtee pyöriin ja kuvaa niin paljon kuvia kuin sekunnissa kuin halutaan, ja saman tien pakkaa sen kuvan siinä pikselimuodossa, että se voidaan taltioida tietokoneelle. No sehän oli just sitä, mitä me oli odotettu. Ja sitten me mentiin Ruotsiin, kun me saatiin selville, että on tämmöinen kuin Backshot Creator-firma, ja niillä oli Ruotsissa sitten myyntipiste. Ja siellä oli messut silloin syksyllä, ja se esiintyi myös siellä messuilla. Ja mehän mentiin sitten Vuorelan Markun kanssa siihen firmaan ja käteltiin päivää Suomesta. Ja sitten kysyttiin, että onko teillä tämmöinen tuote myynnissä ja onko tämä mahdollista saada. Ja se kaveri oli ihan ihmeessä, no, minkä alan henkilöitä te olette? No, museo. Aha, Mä sanoin, että eikö teillä ole ikinä ollut? Ei, tämä ei ole museo. Tämä on semmoinen kuin joku myytävä tuote, kuten esimerkiksi naisten kenkä tai joku tämmöinen, se pyörii. Niin kun se pyörii, niin se saa 3-ulotteisena kuvana. Ja sitten kuulemma toinen ryhmä, mikä oli paljon käyttänyt, on tämmöiset vuorikiipeilijät, jotka tekee seinille näitä tunnistimia, mistä se otetaan kiinni. Niitä on erilaisia. Niin niiden myynti ilman sitä, että se on 3-ulotteinen,
Niin tämmöisiä asiakkaita silloin oli. Se kaveri sanoi, että nämä on heidän suurimpia asiakkaita ja mainostoimistot, että mihinkäs te aiotte käyttää sitä. Mä sanoin, että museoon, että okei, joo. Ja niin kuin sitten sen näköinen, että no, onnea ja menestystä. Ja sitten ne rupesi kysymään saman tien niin kuin seuraavasta, että miten te turvaatte tämän valuutan liikkumisen, että onko teillä vain pelkästään hyvä idea, mutta ei ole pelimerkkejä yhtään. Sitten me sanottiin, että paljon se maksaa, no siinä oli kauhean vääntö ensin pitkän aikaa, mutta sitten loppujen lopuksi me maksettiin siitä 5200 €. Ja se oli sitten koko laite, siinä on ohjelmistot ja kaikki. Ja sitten kun se meni siihen vaiheeseen, että se ruvettiin tilaamaan ja sieltä tuli nämä, niin sitten sieltä tuli ilmoitus, että meidän täytyy, että teillä ei ole Y-tunnusta. Että se ei liiku mihinkään, että se täytyy saada varmuus siitä yrityksestä, kuka tämän maksaa. Niin kuin. No sitten meidän yhdellä jäsenellä, hallituksen jäsenellä oli sähköliike ja me annettiin sen Y-tunnus sinne ja sitten järkättiin Ekille nämä rahat ja sitten sieltä lähti tulemaan tavaraa ja se oli vielä huvittava, kun se ensimmäiseksi tämä tuote meni sinne Ekin sähköfirman varastoon ja sieltä me haettiin sitten ja sen jälkeen sieltä Ranskasta sitten tuli tietoja, että kuitenkin tämä tavara meni johonkin sähköliikkeeseen, että miten tämä oikein niin kuin loppupeleissä on. Mutta sitten kun sitten meidän tämä ATK-ihminen, joka oli Markku Vuorilan tytär, hän otti siihen paksottiin ja rupesi hoitelemaan näitä ja silloin ne ymmärsi, että me oltiin ihan oikeassa asiassa ja ne innostui sielläkin. Ja sitten meille tarjottiin jo jopa, mulla on yksi sellainen tarjous, niin ne tarjosi meille, että Skandinaviasta jälleenmyyjä tälle paksotille. Ja me sanottiin, että joo, että meillä on pikkusen kiireitä nyt tässä ensin, että me pistetään tämä oma järjestelmä pystyyn. Ja mulla on yksi, että mä laitan sen jossain vaiheessa esiin, niin se ihan oikeasti ne ilmoitti sitten meille, että saatte semmoisen 10% alennusta, jos te rupeatte myymään näitä, että näitä ei kukaan Suomessa myynyt aikaisemmin. Ja mä ajattelin, että selvä, että no me tehdään ensin tämä oma juttu ja katsotaan sitten, miten nämä provikat lähtee pyörimään. No kuitenkin se tuote oli erittäin hyvä ja laadukas ja siinä oli monipuoliset, siinä oli tosi monipuoliset kuvaukset ja sen jälkeen me saatiin se kuvaushomma pyöriin ja sitten tämä Maaret, joka oli Markku Vuorilan tytär, niin hän toimi tämmöisessä ATK-päällikkötehtävässä, niin hän sitten kehitti meille tämmöisen hallintajärjestelmän sinne taakse, Magento-ohjelman taakse, mikä on joku jenkkiläinen vanha varastojärjestelmä, mihinkä voidaan luetteloida näitä tuotteita ikään kuin. Niin sitä me ruvettiin käyttämään sitten semmoista Magento-järjestelmää, jossa on sitten taulukot, siellä oli kaikkia esineen numero, esikön tyyppi, osien luovutuspäivä, lyhyt kuvaus, valmistaja, maa, tehdas, materiaali, paino. Tosi paljon asioita, mitä me taltioitiin niistä ja ne on tehtynä. Ja näin me toimittiin sitten seuraava 10 vuotta suurin piirtein. Ja meillä oli sitten vuosi sitten, niin meillä oli noin 3500 tuotetta kuvattuna. Ja ne ei ollut pelkkiä kuvia, vaan ne oli myös skannattuja dokumentteja, eli hinnastoja ja tämmöisiä käyttöohjeita. Ja sitten se oli jaettu niin kuin sillä lailla, että siellä oli teollisuuden käyttämät turvalaitteet, pankin käyttämät turvalaitteet, sitten oli kotien käyttämät turvalaitteet ja kaupan alan turvalaitteet. Ne oli ikään kuin sillä lailla, että kun se käyttäjä menee sinne, niin jos on kiinnostunut pankin laitteesta, niin se valitsi sieltä pankin otsikon alla olevat tuotteet. Ja siellä sitten näkyi nämä tuotteet, minkälaisia ne on ollut. Ja siellä oli myös sitten kenttä siellä alla. Niille, jotka katseli sitä, niin ne pystyi itse sanomaan, että joo, että mä olin osuuspankissa töissä silloin 72 ja meilläkin oli tuommoinen laite siellä seinällä. Ja aika usein me töpättiin aamulla niin, että poliisi oli täällä heti, kun me tultiin sisään. Ja siellä tuli tosi hyviä tarinoita sinne ja se toimi sekä että niin, että me annettiin. Ja se oli ilmainen palvelu meille plus meidän jäsenille. Ja sitten kun me katsottiin niistä klikkauksista, kuinka paljon niitä kävi siellä, niin suurin osa oli oppilaitoksia. Eli oppilaitosten, ikään kuin oppilaitokset otti opettajat sen huomioon, että katsokaa minkälaisia laitteita ne on ollut aikaisemmin. Ja siitä kautta me saatiin sitten myös tämmöinen bisnes siihen, että kun yritys joku lanseerasi uuden kameran, niin
nehän oli sitten siinä ajan 10 vuodessa kertynyt niin, että se nykyinen kamera oli joku tupakkiaskin kokoinen. Ja sen tekniikka oli vastaava kuin siellä, semmoinen hirveä laatikko, joka kun laittoi päälle, niin valot himmeni talossa niin kuin rasteriksi. Ja niitä me sitten muutamiin yrityksiin, silloin kun niillä oli joku uuden tuotteen julkistus, laitettiin esiin. Ja se menestyi aika hyvin, koska se ihmiset näki, että katso kuinka paljon se on kehittynyt näinä aikoina. Ja sitä me jatkettiin ja sitten tosiaan me saatiin tämä tila niin kuin siinä mielessä, että me tultiin tänne edelleen sen lehtiyhtiön kanssa. Turvallisuuslehti muutti tähän vastapäiselle puolelle käytävää ja me tultiin edelleen heidän hyyryläisinä tänne. Mutta sitten meillä oli sen verran pelimerkkejä, joita me pystyttiin itse maksamaan vuokrat, ettei meidän tarvinnut tehdä niille enää kansioita niin paljon. Ja me saatiin 2 huonetta tuosta niin kuin omaan käyttöön ja saatiin nämä tavarat tänne. No sitten he lähti täältä pois ja sitten me 2012 niin me jäätiin tähän taloon omaan, niin kuin tuossa vastakkaisella käytävällä meillä on 2 huonetta siinä vuokralaiseksi ja ollaan tämän talon niin kuin aika niin kuin ihan ensimmäisiä vuokralaisia, mitkä tänne tuli. Että tämähän on ollut semmoinen vanha teollisuustalo, mikä aikanaan Keravan kaupunki on omistanut, mutta nyt se on sitten, tällä hetkellä tämä on täysin yksityisen henkilön omistuksessa ja hän on pistänyt tämän pyörimään niin kuin tavallaan täysin uusilla vesillä ja ehostetaan tätä ja modernisoidaan ja me ollaan oltu ihan tyytyväisiä tässä ja ollaan pikkusen sitten tähän tilaan, kun ollaan oltu täällä, niin me, kun aina vuokrasopimuksesta neuvotellaan, niin päästään sanomaan, että nyt tämmöistä yleishyödyllistä yritystä ei kannata kurittaa ylisuurilla vuokrilla ja sitä paitsi me ollaan kantapeikkoja täällä ja sitten me ikään kuin edustetaan turvallisuutta, niin se meidän turvallisuus säteilee täällä muillakin oleville yrityksille. Huomaathan sinä tämän omistaja. Ja aika usein se sanoo, että lopeta toi mussutus, maksatte tämän vuokran. Mutta kyllä se siinä silti huomioitiin hieman, että meitä ikään kuin katsottiin myötämielisesti ja edelleen ollaan siinä mielessä, että me ollaan tyytyväisiä tähän tilaan. No tällä hetkellä meillä on nyt sellainen tilanne, että kun tämä kehitys on kehittynyt, niin tämä Pakshotti-kuvausasema, niin sen ohjelmisto on vanhentunut. Siihen liittyvät Windows-ohjelmistot on vanhentunut ja sitten tietenkin hallituksen jäsenetkin on pikkasen vanhentunut tässä sattumoisin, mutta se ei ole se pääasia. Mutta meillä kävi semmoinen tilanne, että me emme pystyneet kehittämään enää tätä järjestelmää, eli lähinnä sen takia, että ei voitu liittää uusia Windows-juttuja, kaikki muut ohjelmistoversiot ei enää käynyt tähän järjestelmään. Niin meidän oli pakko tehdä semmoinen juttu, että me vedettiin huppu päälle tähän järjestelmään ja nyt meillä on semmoinen ajanjakso, että nyt meillä ei ole tällä hetkellä esissä näitä 3000 esinettä ja kuvaa, vaan meillä on huputettu tämä järjestelmä ja meillä haetaan nyt Helsingin kaupungin museon avustuksella tämmöistä järjestelmää, käyttöjärjestelmää, mihinkä me voitaisiin niin kuin liittyä. Ja meillä on nyt tässä koulutustilaisuuskin tulossa aika lähekkäin, semmoinen kuin, onko se nyt Museum Plus-järjestelmä. Ja ollaan nyt siihen tosi innostuneita ja katsotaan, että se saattaisi sopia meille hyvin. Nyt siinä on vaan se, että meillä on valtava tietomäärä tai data, että kuinka se linkataan tähän uuteen järjestelmään. Ja se on aika todennäköistä, että myös siihen joudutaan satsaamaan niin kuin manuaalista työtä. Mutta me ollaan aina näissä kuvauksissa, nytkin mitä aikaisemmin tehtiin niitä 3000, me käytettiin oppilaitoksia. Tässäkin talossa on olemassa oppilaitoksia, niin oppilaitokset teki näitä kuvauksia ja suoritti oppilaat niitä. Niin se oli hyvä juttu, koska me halutaan tukea nuoria. Ja sitten kun tässäkin oppilaitoksessa opettajat sanoivat, että ne oli tosi innoissaan, koska se käyttö, ne näki, että se tulee suoraan käyttöön, eikä niin kuin vaan pelkkä harjoitus, vaan ne oli ihan oikeasti tekijä. Ja ne oli tosi näppäriä, kun me annettiin niiden itse olla sitä kuvausasemaa käyttämässä ja kuvasivat niitä tuotteita. Niin kun me tultiin aina välillä täällä käymään katsoa, että onko mitään ongelmia, niin täällä oli aina laitteet, jotka oli kuvattuna seuraavassa laatikossa ja toiset ei. Niin sitten ne oli kehittänyt sinne omia juttuja. Ja mä mikä tämä on? Joo, me jenkeistä yhden ohjelman, me kopioitiin tämä menee paljon näppärämmin näin ja tämä me tehdään tälleen.
Siis siinä näki, että kuinka näppärin ne oli ja ne nopeutti sitä tehtäväänsä. Ja sitten siellä oli jo moni, joka sitten halusi, että pääsisikö kesätöiksi. Ja sieltä sitten pari kaveria palkattiin kesätöiksi, kun ne halusi jatkaa sitä samaa, mitä ne oli kouluaikana tehnyt. Ja niillä voimilla me saatiin se niin kuin suurin piirtein ne kuvaukset, mitä siellä oli, koska meidän väki, niin siinä on vähän semmoinen, että kyllä me se osattiin nippa-nappa, mutta meidän nopeus ei ollut juuri vastaava ja ehkä siinä teknisessä taidossakin oli jonkunnäköinen tasoero. Eli sillä lailla me mentiin ja nyt me ollaan siinä vaiheessa, että meidän tuotteisto on huputettu ja me ollaan päättämässä uutta tämmöistä järjestelmää, joka myös Helsingin kaupunki edellyttää sen takia, että kaikki museot olisi jotenkin lajiteltu saman kriteerin mukaisesti, jonka me hyvin ymmärretään. Nyt meillä on ainoastaan ainutlaatuinen järjestelmä, mikä oli vain meidän laatima, ja sehän on niin kuin vaikea silloin linkata johonkin toiseen. Ja lähinnä hakujen perusteella ja näissä muissakin, niin kuin museot ovat niin kuin hakemassa tämmöistä enemmän yhtenäistä linjaa siihen. Ja se ollaan nyt tässä tekemässä ja se on valitettavasti semmoinen temppu, että se ihan ei onnistu niin kuin 2 viikossa eikä vähän enemmänkin, vaan se vie aikaa jonkun verran enemmän. Mutta me halutaan tehdä siitä näyttävä ja toimiva ja huomioida kaikki ne nykyaikana olevat edut, mitä siihen voidaan liittää. Mutta silti me jatkamme tätä toimintaa niin kuin sillä, että me esiinnytään, me pidetään seminaaria, pidetään yhteyksiä näihin yrityksiin ja ollaan nyt sitten saman tien tämän uusinnan mukana muuttamassa niin, että meidän kannattajajäsenet, ne yritykset, jotka tukee meitä jäsenmaksulla, sitten meillä on niin kuin kahdenlaisia, eli on kannattajajäsenet eli yritykset, niiden jäsenmaksu ja sitten henkilöjäsenmaksut, joka on 15 € vuodessa, niin se ei paljon rapita ketään, mutta niitäkin on meillä joku 50 ja sitten yrittäjiä on hieman vähemmän, vai saman verran suurin piirtein. Ja niillä on sitten hieman isompi tämä jäsenmaksu. Niin, ollaan nyt kehittämässä niin, että kannattajajäsenyrityksille tulee niin kuin etua tästä uudesta järjestelmästä. Voidaan linkata heille tietoja, kuvien ottamista ja niin poispäin. Ja se ikään kuin, että ne, jotka ovat meidän kannattajajäseniä, tulevat itse huomaamaan, että siitä on tiettyä hyötyä, eikä vaan pelkästään kerran vuodessa maksaa jäsenmaksu. Se on meidän juju tässä. Seuraavan, mä sanon, että se on nyt valitettavaa, mutta se on vuosi tai vähän yli, ennen kuin me voidaan ottaa pressu pois ja sanoa, että tässä tämä on. Mutta joskus tämä on tehtävä, niin kuin nähdään saneerauksia, isompia saneerauksia, ja tämä on tietotekninen saneeraus ja hyvin poikkeava, pieni sarka. Näitä ei ole niin kuin joka paikassa, niin tähän ei tukekaan saa joka paikasta. Niin sen takia, että tämä on hieman tämmöinen erikoisjuttu, mutta me pärjäämme siinä. Ja hallituksessa uusitaan henkilöitä koko ajan ja nuorennetaan ja saman tien otetaan teknisempää henkilöstöä mukaan. Mutta meillä on vielä tällä hetkellä hallituksessa istuu 3 perustajajäsentä. Mutta pikkuhiljaa me tässä poistutaan ja muut jatkaa. Sen lisäksi meillä on tässä tämmöisiä muita sivujuonteita ikään kuin. Meillä tämä Turvallisuuslehden omistaja lopetti tämän toiminnan ja hänellä on valtava arkisto valokuvia, koska he teki lehteä noin melkein 20 vuotta, niin lehden toimitukseen liitettiin niin kuin aina niin kuin lehteen ennen kuin se meni painoon, niin siinä oli kuvia, niin siinä kuvissa täytyy olla joka henkilön nimi. Ja nyt meillä on diasarjoja tuolla, se on aivan mahdoton määrä. Me saatiin ne kaikki kuvat ja meillä on omistusoikeus ja käyttöoikeus niihin kuviin, koska se omistajat halusi luovuttaa sen meille, ettei ne jää tuonne maailmalle rallattavaksi tai jotenkin väärinkäytettäväksi. Ja ne on meillä ja meillä on käyttöoikeus siihen. Ja nyt sitten kun me saadaan tämä peruskone kuntoon, niin me liitetään tämmöinen ikään kuin kuva-arkistokäyttö, jota sitten voitaisiin mahdollisesti käyttää niin kuin ulkopuoliset, jotka niin kuin lehdistö usein haluaa, että jos ottaa turvallisuuslaitteen kuvaa, niin on joku rekisteri, josta käyt katsomassa ja sitten kun sä lunastat sieltä, niin sieltä tuli joku 10 sentin käyttöoikeus tai joku tämmöinen ikään kuin itsestään toimiva bisnessysteemi.
Mutta se on niin kuin tuossa kassakaapissa nyt se materiaali ja odottaa, kunnes me saadaan tämä pääkone käyntiin ja pressu pois, niin sen jälkeen meillä on mahdollisuus liittää tämä diasarjakuvaus. Ja siellä on erittäin vanhoja ja arvokkaita kuvia vanhemmista henkilöistä ja alalla olevista henkilöistä. Sen lisäksi me tässä viime vuonna tehtiin, tai 2 vuoden aikana tehtiin semmoinen, että Suomessa on noin 20 suurinta turvallisuuspäällikköä, niin pyydettiin ensin heiltä pitkän aikaa, että kirjoita jotain A4:lle tämmöinen, miten se toimittaa, miten te toimitte silloin. Siellä on Suomen Pankin turvapäälliköitä, siellä on muita isojen yritysten vartioimisliikkeiden toimitusjohtajia, ei ne kukaan mitään kirjoittanut koskaan. Sitten me sanottiin, että nyt tehdään täällä videointitilaisuus meillä tässä toimistolla ja tuu tänne ja otetaan tunnin videosuusta ja kerrot aidosti, mitä sä oot tehnyt. Ja niinhän se pelasi. Se pelasi. Sitten rupesi äijiltä tulemaan tarinaa ja nyt meillä on 20 turvallisuushenkilön videot tallessa ja se on otettu niin kuin korkeatasoisella tuotteella ja turvakolmiosta tämä Lehtisen Timo, joka niin kuin silloin kuvasi nämä ja ne on kaikki tallessa ja se on tosi arvokas, koska niin kuin nyt voidaan sanoa, että mitä Suomen turvallisuuspäällikkö ajatteli silloin ja silloin siitä asiasta, mutta nyt meillä on näyttää kuva. Se oli ton näköinen äijä. Tommoinen se oli silloin, kun se sitä johti. Tämä johti Syppiä ja tämä Koppia. Tämä on niin vanhoja juttuja vielä. Ja ne henkilöt on niin kuin omalla naamallaan ja omalla tarinallaan. Niin me voisin kuvitella, että niillä nauhoilla tulee jatkossa olemaan aika iso arvo. Sen lisäksi siellä on sitten meidän alan niin kuin yksityisetsiviä, vaikka Pentti Lintunen, joka on toiminut yksityisetsivästä niin kuin yli 40 vuotta, niin hänen tarinoitaan ja voin vakuuttaa, että ne ovat erittäin värikkäitä, koska siellä siihen aikaan oli tämmöisiä avioerojen selvittelyjuttuja, niin siellä kuinka se, niin kuin missä tilaisuudessa hän on liikkunut ja minkä näköisissä ympäristöissä ja koska ne nakit napsahti ja mitä ei. Ja varastossa, missä se istuskeli niin kuin 1 vuorokauden jossain ison pahvilaatikon sisällä ja pienestä hengitysreiästä hengitteli ja toivoi, ettei tule vessaan asiaa, koska koko iso hanke olisi paljastunut, kun pahvilaatikon sisällä istui Lintusen pena. Mutta erittäin tyylikkäitä tarinoita ja nämä tulee jossain vaiheessa YouTubeen ja uskoisin, että suosio tulee olemaan aivan huima, mutta meillä täytyy olla jotain tämmöistä sykähdyttävää, kun me se pressu otetaan tämän hankkeen päältä, jotta saamme ikään kuin imua sille tarinalle. Muilta osin tarinaa voisi tulla vaikka kuinka paljon silloin, jos puhuttaisiin, että mitä me ollaan tehty itse täällä. Suomessa me ollaan oltu kaikki näissä suuremmissa turvallisuusjärjestelmissä, niiden toteutuksessa joko projektipäällikkönä, minkä mä oon ollut itse, tai sitten on ollut myyntipäälliköitä ja turvallisuusyritysten toimitusjohtajia, mikä meidän hallituksessa on ollut. Mutta kaiken kaikkiaan voidaan sanoa, että suomalaisen ei tarvitse hävetä omaa turvallisuustekniikkaansa. Se on erittäin korkeatasoista. Alussa niin kuin kuviteltiin, että aina kun me ostettiin Saksasta, piti ostaa kaikki. Tai Saksa oli aika pitkälti niin kuin esimerkiksi pankkien puolella turvallisuusjärjestelmien päätoimittaja. Sitten oli kameroita ja videoita, jotka muuttuu, niin silloinhan ne meni niin kuin Panasonicit ja nämä muut, jotka tuli sieltä peliin mukaan. Mutta se nyt oli enemmän niin kuin, sitä vaan hyödynnettiin sitä kameraa, mutta ei siinä mitään kehitetty. Niin kuin, ja ehkä sillä lailla, että saatiin lisää informaatiota, että jos joku rikos tapahtui, niin ei enää tarvinnut mennä pillit päällä, vaan katsottiin, että onko siellä todellisuudessa, onko siellä tulipalo vai onko siellä henkilö. Voitiin linkata saman tien. Niin se helpotti vartioimisliikkeiden toimintaa aika paljon. Ja varsinkin sitten palojärjestelmissä voitiin liittää palojärjestelmiin videokuvaan perään, niin saatiin nähdä, että mikä siellä todellisuudessa, onko se virheilmoitus vai ei, ettei sinne mennä koko revokkalla. Mutta tämä on niin kuin kehittynyt tosi paljon ja suomalainen tekniikka ja sen hyödyntäminen, niin se on korkeatasoista. Ja mä muistan silloin, kun me tehtiin amerikkalaisia kulunvalvontajärjestelmiä ja se oli tämmöinen etäkäyttöluku, eli se ei mihinkään kotelo eikä tämmöiseen. Ja sitä kautta me tehtiin sitten tämmöinen työajan seurantajärjestelmä. Ja
sitten kun jenkit tuli katsomaan sitä meille täällä, kun me oli tehty se, niin he kysyivät, että mikä tämä on, tämä mylly tässä. Kun sä tuut niin kuin töihin, niin sä näytät siitä korttia. Ja sitten kun sä lähdet töihin, niin sä näytät korttia, että mitä se tekee. Ai te tämmöiset listat vai? Joo. Mihin joudutte sitten lähettämään nämä Moskovaan kerran kuussa nämä listat, että mihin helvettiin te tarvitte semmoista, että meille niin kuin se sanoi, että meillä Jenkeissä on semmoinen juttu, että jos on fiksu jätkä, niin se pärjää siitä pikkusen nopeammin ja se vähän tumpelompi, se pyörii siellä vähän pidempään, mutta se on vaan ihan niin kuin sen häpeäksi sitten, että ei he ymmärrä, miten näitä asioita voidaan mitata pelkästään tunneilla. Mutta siitä huolimatta sitten, kun me näytettiin edelleen sitä, niin oli sitten tämä sama pääte, kun se tuli aamulla sinne, niin siinä oli semmoinen printeri, laskuriprinteri, jonka sä voit pistää soittopyynnöt. Sä painoit yhtä nappia, sieltä tuli kaikki soittopyynnöt. Niin saat ne soittopyynnöt silloin, kun sä lähdit työmaalle. Ja tämä oli 75-78. Niin siinä kohtaa sillä vähän räppänä aukesi, että jaa, ei meillä tuollaista ole, tai ei me tarvita tuommoista. Mutta siis hyvin monia paikkoja oli sellaisia, joissa meidän tekniikka ja sovellutus, etupäässä sovellutus oli paljon fiksumpaa kuin monella muulla. Ja sen takia meillä oli vientitoimintaa Venäjälle, tehtiin aika paljon niin kauan kuin siellä oli peli kunnossa. Ja esimerkiksi Eremitassissa mä oon ollut itse siellä mukana ja sitten lentoaseman Serementoa ja taidegallerioita tehtiin sinne, että se oli tosi hyvä bisnes. Niin kuin. Ja sitten Irakiin, niin se oli semmoinen maa, joka oli helppo tehdä, niin kuin meidän uskonto oli sellainen, että me ei oltu arabeja eikä muualla, niin se kävi hyvin kristinusko sinne maahan, eikä oltu venäläisiä, eikä oltu jenkkejä, niin meille kävi hyvin. Ja sitten kun se sanoi, että te olette siellä saatana igluissa aina talvet kylmänä, niin tästä saatte näitä öljytauluja, että pystytte hengissä siellä, niin heidän mielestään se oli hieno tehdä bisnestä meidän kanssa ja se sopi meillekin ja kyllä me siihen hinnoitteluun sitten laitettiin tätä iglu lisää, niin se koitui sitten ihan positiivisesti meidän lisäksi. Mutta kaiken kaikkiaan niin kuin suomalainen turvallisuus on korkeatasosta ja sen takia se on ollut hienoa, että sitä on ruvettu taltioimaan, koska nyt kun meillä oli viimeksi turvallisuusmessut, niin me otettiin sinne esiin joitain tuotteita, kassakaappi kosketin, runkoääni ilmaisin ja joitain paanikkeita. Ja siellä oli nuoria ihmisiä, niin sitten oli sellainen arvonta, että mikä tämä tuote on. Siis se on joku parisata oli vastannut niihin, niin siellä oli 1 tai 2, joka osui oikeeseen. Eli niin kuin ajatellaan alta oman sukupolven, niin ne hävittää jo, että en mä tiedä mikä se on. Ovikello, todennäköisesti ovikello tai jotain tämmöistä. Mutta siis niin äkkiä se menee, että jos nuo kamat menee roskikseen, ei niitä jumalata kukaan tiedä mitä ne on. Sen takia me teemme erittäin arvokasta työtä ja tämä on ihan meidän oma mielipiteemme, mutta myös olemme jostain muualtakin kuulleet tätä ja haluamme tätä jatkaa ja ottaa nuoria henkilöitä mukaan sekä tähän syöttöön että kouluissa esitettäviin tehtäviin ja sekä osallistumaan aktiivisesti meidän toimintaan. Oikein paljon kiitoksia ja hyvää jatkoa ja kiitos mielenkiintoisesta seuraamista. Kiitos.